ehkä se kysymys, mikä meidän pitäisi kysyä, että kenen tarpeet ohjaa sitä kehittämistä, koska tällä hetkellä vähän tuntuu, että noin niin kuin ehkä kärjistään, kun katsotaan, että okei, meillä on Tindereitä ja Volttia, sitä sun tätä, niin ehkä tietynlaisten niin kuin nuorten miesten, missä se taito ehkä tällä hetkellä vielä vähän liikaa on, niin heidän tarpeet ohjaa sitä siinä, missä Suomessa meillä voisi olla paljon enemmän ikäihmisille suunnattuja palveluita ja ratkaisuja. Mä luulen, että paljon on jo tehty, että hyvään suuntaan ollaan menossa, että puhutaan palvelumuotoilusta esimerkiksi, joka tuo palvelujen suunnitteluun sitä käyttäjän näkökulmaa. Ja ylipäätään käyttäjätestausta ja tutkimusta tehdään mun mielestä aika hyvällä otteella nykyään, että kyllä ollaan hyvään suuntaan menossa. Mutta just se, että kuultaisiin aika varhaisessa vaiheessa jo palautetta sit siltä käyttäjältä, siltä ihmiseltä, jonka ongelmaa siinä yritetään ratkaista, niin sehän olisi reitti siihen, että nämä tulisi otettua huomioon. Ja toisaalta moni, niin kun, etenkin teknologia, mutta moni myös ratkaisu kehitetään sillä ajatuksella, että me kokeillaan ja leikitään ja katsotaan, meillä on intohimoja. Me vähän niin kuin ei ehkä tiedetä vielä, mitä me tehdään, mutta se käyttö ja se tarve syntyy myöhemmin. Ja tässä mielessä mä ehkä olisin myös vähän armollisempi sen suhteen, että kun me ekaa kertaa jotain uutta yritetään tehdä, niin me voida saman tien tavallaan lynkata, että se ei toimi ja taas tämä uusi digitaalinen ratkaisu on vaan huonompi. Vaan sitä sitten parannetaan ja kehitetään ja se ensimmäinen versio, niin totta kai aina pitää pystyä pitämään se henkilö, se loppukäyttäjä mahdollisimman mielessä, mutta se on prosessi. Empatia on just reitti sen käyttäjän ymmärtämiseen, käyttäjän tarpeiden ja sen käyttökontekstin tajuamiseen aika syvällisellä tavalla. Ja se on tavallaan, voi ajatella, että se on kokoelma taitoja, joiden avulla ihmiset tajuaa toisiaan, että ymmärretään tunteita, osataan asettua toisen asemaan. Ja musta tuntuu, että sehän on ensisijaisen tärkeää, että jos mä haluan sulle jotain suunnitella, niin kyllä mun täytyy tajuta, että sun lähtökohdat ja sun kontekstit, toiveet ja halut. Voidaanko me kehittää innovaatiota, missä me tuodaan tämmöinen inhimillinen niin kuin arvo, kommunikaatio, tarinankerronta, ymmärrys, viisaus, niin mikä sitä voisi vähän niin kuin kiihdyttää? Voi olla, että se innovaatio ei ole ollenkaan mikään digitaalinen vempain, vaan että aidon oikeasti se on vastareaktio tai muuta. Mutta että aidon oikeasti miettii, että mikä sitä niin kuin tärkeää ongelmaa ratkaisee. Onko se teknologia vai ei? Se innovaatio voi olla jotain ilman sitä teknologiaa.